Tai mitä sillä lisenssirahalla saa? Mihin se raha menee? Minä lähdin täällä näin siis selvittämään tätä, ja ei tää nyt avautunut mulle niin kuin ollenkaan, että mitä se Suomen Frisbeegolf-liitto sitten niin kuin loppujen lopuksi tekee. Onko se tarpeellinen? Heipä hei, ja tervetuloa Heittolinjalle. Minä olen Hiltusen Arttu, ja mulla on täällä mukana Rauli Rändi Savela. No niin, ja homma jatkuu. En tiedä kuinka kauan. Ja meillähän täällä tietysti kameran takaa taas löytyy Aamorin nuoli Aarne Ahvenainen. Yhden kameran eessä Fripa kanssa, yhden kanssa, kyllä. Yhden kameran eessä ja 4 takana. Joo, mitä näitä nyt on? just näin. Kuka näitä laskee? Frisbeegolfista puhutaan. Jälleen kerran. Missäs muustakaan? Mutta puhutaanko tällä kertaa vähän liittoasioita? Joo, semmoinen meillä oli ideana. Tämä on vähän, täytyy olla varovainen tässä, koska minäkin... siis siellä on hyviä ihmisiä siellä on, mutta mä en tiedä mihin tämä keskustelu menee, koska mulla on täällä semmoinen mielikuva, että mitä tämä Suomen Frisbeegolf-liitto on. Aivan. Ja mitä se todellisuudessa on, niin mä en oikeastaan tiedä. Niin, eli Suomen Frisbeegolf-liittohan on siis Suomen Frisbeegolf-seurojen kattojärjestö. Joo. Ja pelaajat, harrastajat, kun ne haluaa liittyä seuraan, niin he samalla liittyy myöskin SFL. Kyllä. Ja jotta haluaa kilpailulisenssin, eli PDGA-lisenssi, joka on taas sitten niin kuin globaali, Joo. niin sitten pitää liittyä SFL ja sitä kautta saa PDGA-lisenssi, mutta ei ole pakko. PDGAhan voi liittyä myöskin suoraan kuulumatta SFL. Kyllä, mutta onko minun käsityksen mukaan sä et voi kilpailla Suomessa ilman SFL-lisenssiä? Joo, näin. Ja siitä sitten tämä herääkin tämä nopea, että meillä on kaikkialla muualla PDGA hoitaa nämä kilpailuhommat. Ja jostain syystä meillä on Suomessa tämmöinen Kansallinen liitto. välikäsi. Niin. Ja eli ne ottaa, liittohan saa lisenssimaksut tietysti, ja joka ikisestä kilpailijasta, SFL-kisa mitä järjestetään, niin oliko näin, että C-tieri oli joku 2 euroa ja A-tieri oli joku 4 euroa per pelaaja, menee liitolle. Kyllä. Ja sitten Suomessa järjestetään satoja kisoja. Mä en oikeastaan tiedä, kuinka paljon niitä järjestetään. Faktan tsekkaaja. Joo, mä pystyn sitä ihan nopeasti vaan. Ilman läppäriä. Mutta niitä järjestetään kuitenkin lähestulkoon päivittäin, varsinkin kun sesonki on Kyllä. päällä. Eli liiton kassaan tulee päivittäin rahaa. No kuitenkin varmaan ihan niin kuin ok summa kuitenkin. Kyllä. Ja kyllä. sitten se saa saakohan se vielä jotain, tukirahojakin tulee. Varmasti saa valtiollisia tukirahoja. Joo. Ja sitten se niin kuin, minkä takia niin kuin tämä aihe ylipäätään juolahti mieleen, oli kun mä luin niiden sitä nettisivua. Ja mä siellä, että mitä tämä liitto tekee. Niin mä en ole yhtään sen viisaampi, että mitä se liitto tekee. Niin, tai mitä sillä lisenssirahalla saa. Niin, tai mitä se niin kuin, mihin se raha menee? Aivan. No tietenkin itse vanhana järjestöaktiivina, minä olen 15-vuotiaasta asti ollut erilaisissa ry:issä mukana. Ei yllätä voi yhtään. Ei varmastikaan. Vanha sudenpentu. Ja olen edelleenkin siis järjestötoiminnassa mukana, niin jonkun verran ymmärrän sitä, että kuinka paljon esimerkiksi siihen hallintoon menee sitä rahaa. Se on jotakin, mutta enemmäkseenhän se varmastikin menee sitten niin kuin niiden kisojen järjestämiseen, markkinointiin esimerkiksi. Ja niin. Siis Mutta se, mitä me tiedän, mitä SFL tekee, ja mitä sille lisenssirahalla esimerkiksi saa, Joo. niin kyllähän pelaajille ja seuroillehan SFL tekee niin kuin paljon tukea. Seurojahan SFL tukee monella eri tasolla. Sitä on niin kuin rahallista tukea toki sitä markkinoista ja koulutusta ja kaikennäköistä. Esimerkiksi Frisbeegolf-ohjaajakoulutuksethan on SFL järjestämiä. Joo. Ja se on niinku tavallaan sitä duunia, mikä niinku liitolle parhaiten sopii. Frisbeegolf-ohjaajakoulutus. Kyllä. Onko tämä sinusta tarpeellinen? On, ehdottomasti. Koska siis se, että on hyvä pelaaja, ei tee kenestäkään hyvää opettajaa. Se on ihan totta. Ja se, että esimerkiksi niin kun, se osaat puhua
me tiedän, sä oot hyvin puhua tämmöiselle keski-ikäiselle veijarille, mutta jos sut pannaan opettamaan 9-vuotiaita veijareita, niin onko sulla siihen niin sopivia? Mä oon vielä parempi siinä. No sinä ehkä voisit olla, mutta me en olisi. Joo, ei mä... Mutta se, että just että esimerkiksi juniorikoulutuksiin, niin että siellä on, niin kuin, on sitä tietotaitoa sen kehittämiseen ja niitä opettamiseen. Ja samoin, koska meillähän on paljon junnuja, jotka toimii. Se on siis, onkin ihan mahtava juttu, kyllä. Siis, että ne meillä on junnu toimi. Se on tärkeimpiä asioita. Sitä, että jos meillä on niin 14-vuotias niin frisbee-golf-ohjaaja, niin sillä ei ole ehkä välttämättä tämmöisten 30-pisten niin elämänviisautta vielä niin antaa sille. 40-pisten, mutta ne... No. Niin. Joo. Ollaan nuoria täällä. Aivan. Mitä meitä nyt on? Mutta se, että, niitä ei ole, että heillä ei ole sitä antaa sitä samanlaista niin valmista tavallaan niin osaamista siihen, jolloin tuommoinen niin frisbee-golf-ohjaajakoulutus esimerkiksi on varmasti erittäinkin tarpeellinen. No joo, tuo mä ostan, että tuommoiseen junior-koulutukseen koulutetaan kouluttajia. Siinä on yksi tuommoinen ihan hyvä rahareikä, mihin menee, niin kuin, okei, mä annan sille hatunnosto. Mitä muuta se liitto tekee? You're putting me on spots. Niin, mutta siis minä ajattelin, että me tehdään tämä jakso vähän tämmöisenä, selvitetään vähän. Ihan tässä näin. Niin kuin, no sulla on sinne se älylaite. No kun tämä, siis tästä se lähti mulla, tämä koko ajatus. Eli tämä on Visio 2030, missä ne nyt niin kuin puhuu vähän, että mitä se siellä, missio. Mitä Suomen Frisbee Golf liiton missio on. Niin on, täällä on tämmöistä, että kohottaa jäsenkuntansa fyysistä kuntoa, terveyttä, herättää oikeaa urheiluhenkeä. Ja sitten mä mietin, että mitä helvettiä. Mulle tulee mieleen, että tuohan on tekoälyn kirjoittama teksti. Okei, sitten on edistää kilpa- ja huippu-urheilua, harrasteliikunnan muotoa ja omaehtoista fyysistä aktiivisuutta lajin pari. Ihan siis tämmöistä niinku... Vaikka mä luen tätä, niin mikään täällä ei niinku, yksikään neuroni ei herää. Että mutta jälleen kerran sitten tämä järjestöaktiivi-artti tässä ymmärtää sen, että niinku visio ja missio on tavallaan tehtävää on ollakin semmoinen ylätason juttu, jossa ei puhuta missään nimessä konkretiasta, vaan puhutaan niistä ylevistä tavoitteista. Kyllä, juuri näin. Mutta tokihan se on niinku monia eri tapoja kirjoittaa tuommoisia. Yksi tavoite on se, että kirjoittaa sinne konkreettisia tavoitteita. Esimerkiksi vaikka, että Suomi on frisbeegolfin ykkösmaa vuonna 2030. Juuri näin. Eli näitä mä lähdin täältä metsästämään. Joo. Ja se, mitä minä löysin, on niinku just tätä, että... Kohotetaan kuntoa. SFL edistää frisbeegolfin yhdenvertaista harrastamista ja sitä, että kynnys harrastuksen aloittamiseen olisi mahdollisimman matala. Joo. Hyvä jalotavoite. Mutta mä haluan... Mitä tuo pitää sisällään tuo? Niin kuin... No, mutta sitten mennään strategiaan, joka on taas sitten se taso, missä sitten niitä asioita käsitellään, josta mennään sitten seuraavaksi sitten toimintasuunnitelmien, operatiivisen toimintasuunnitelmien. Kyllä, ja täällä heti, kuinka sattuukaan, niin on täällä heti seuraavana strategiset valinnat, jossa jatkamme... Mutta strategiset valinnat ei ole vielä strategia. Strategiset valinnat, se on vielä yksi pykälä tässä. No niin. Onko Arttu kirjoittanut näitä? Ei, mutta onko Arttu kirjoittanut tämän? Mä oon kirjoittanut tosi monen muun järjestön tämmöisiä vastaavia, joten mulla tämä puupa on sinänsä ihan niin kuin tuttua. Joo, ei, mutta siis sitä... Mutta puupa se on silti. Minä lähdin täällä näin siis selvittämään tätä, ja ei tämä nyt avautunut mulle niin kuin ollenkaan, että mitä se Suomen Frisbeegolf-liitto sitten niin kuin loppujen lopuksi tekee. Onko se tarpeellinen? Niin nyt sä puhuit siitä, että mitä ne haluaa. Joo, kyllä. Mutta se, että mitä ne tekee, on taas sitten niin kuin eri levelin asia. No siis minä valitsin tämän, että mitä ne haluaa sen takia, koska en löytänyt mitään muuta. No niin. Elikkä... Pitäisikö munkin tarkistaa? No voit sinäkin siltä kahtoa. Mutta se niin... siis se, että niin... Kun muissa maissahan ei ole tätä näin, ja minulla on ihan siis tietoinen, kai tämä nyt voi sanoa ääneenkin. Eli minä Feldberg, tiedät tämä David Feldberg Amerikasta, vanha maailmanmestari. Kyllä, olisiko kaksinkertainen? Joo, kova kessumies ilmeisesti. Epäilemättä. Kävin sen kanssa palaveria ihan videovälityksellä. Koko ajan Norttipala. Ei se sammu, niin uusi vaan. Mä oon heti hyvä mies.
Mutta niin, joo, siitä. Hän puhuu siis tämmöistä ideasta, vaan sillä ei ollut, se oli vaan ihan puhtaasti, mä satuin olemaan sillä hetkellä hänelle sopiva kontakti tähän, kun mulla oli Clashin kanssa tekemisiä. Mutta niin Feldberg pyörittää tämmöistä amatöörien liigaa Jenkeissä, joka on niin kuin erittäin suuri, siis tämmöistä ammattimaista amatööriliigaa. Joo. Ja se halusi laajentaa sitä Eurooppaa ja luonnollisesti sitten Suomeen. Ja se sanoi, että niin hän tänne Suomeen niin olisi tullut jo kauan sitten, mutta kun täällä on se SFL ja siellä on kaikkia kummallisia sääntöjä ja on vaikeuksia päästä sinne sisään ja hän halusi antaa jonkun hirvittävän määrän palkintoja, mutta se ei onnistu, koska SFL ja en tiedä mitään tarkemmin, se puhuu tosi ympäripyöreästi. Aivan. Se kuitenkin siis haki jotain, joka voisi auttaa tämän SFLn kanssa. Mutta niin, jälleen kerran siis, eli mikä on tämän SFLn, miksi se on olemassa? No onhan sitten SFLn toimintahan tietenkin kuuluu maajoukkuetoiminta. Joo. Mikä on kieltämättä poikkeuksesta, ei esimerkiksi Jenkeissä ole samalla tavalla. Niin, ja se kattaa 10 pelaajaa. Se kattaa 10 pelaajaa, mutta se maajoukkuetoimintahan on todellisuudessa aika iso rahareikä. Niin on. Et sinnehän menee rahaa kyllä, ja se on hyvä niille, ketkä sinne pääsee. Ja se on ehkä siinä mielessä hyvä, että se on semmoinen asia, mitä voi ammattipelaajat tavoitella. Kyllä. Ja siis, mutta sitten taas päästään tähän näin, että onko tämä nyt semmoisessa vaiheessa? Ensinnäkin niin kuin joku nuo maajoukkuepelit, mikä viimeisin oliko Australiassa? Vai Uudessa-Seelannissa? Uusi-Seelanti tai Australia, jompikumpi. Todella kaukana. Aivan naurettavan kallis oli se reissu. Joo, varmasti. Ihan niin kuin naurettavan kallis. Siellä ei ollut yhtä Jenkki Pro-pelaajaa. Ei käytännössä, joo. Ja mutta siellä oli jotain Kanadaa ja löytyi kuitenkin maita. Sitä ei juurikaan uutisoitu missään. Ihmisiä ei kiinnostanut se. Se oli huonosti markkinoitu. Erittäin huonosti. Mut Suomi pärjäsi vielä aika huonosti. No sekin, niin mitä suomalaisia siellä edes oli pelaamassa? Nyt ulkoa, semmoinen, mutta Heidi oli pelaamassa. Heidi, mutta niin oliko siellä, Suomen kärki on nyt, mitä, Nikke, Väne, Joona, Kuoksa, no en tiedä onko Kuoksa, siitä ehkä puhutaan myöhemmin. Mutta ne kuitenkin Severi, ja näitä nyt oikeasti voi melkein kenen vaan tämmöisen tunnet. Oliko kukaan näistä siellä? Niin, Jesse. Niin, oliko kukaan näistä siellä? Tarkistetaanko? Tarkistetaan. No niin. Meillä. Nyt kun tästä tuli, viimeksi mainittiin tuosta meidän faktan-tsekkauksesta, niin. Mitä ihmiset ei ymmärrä, että mehän tarkoituksella tehtiin se, jotta me saadaan se kommentti sinne. Ja sitten se kommentti, se lähtee se algoritmi katoo vyörymään ja se oltiin vaan, totta kai me nyt tiedetään nuo. Hei, tähän väliin mä heitän lisää löylyä tähän nyt kiukaalle, että muistatteko kun SFL teki sellaisen kampanjan, missä kerättiin roskia, niin oliko se hyvä teidän mielestä? Ja, mitä? Joo, tiedättekö te siitä ja pitäisikö sellaisia olla lisää? Joo, muistan kyllä. Siitä on jo vähän aikaa. Se on vajaa 10 vuotta jo varmaan kohta. Niin on, joo. Niin ehdottomasti siis kaikki tuommoistahan on niinku hyviä, ylipäätään tykkään tuommoista tempausasioista, koska tempaukset tuo niinku ihmisiä yhteen. Joo, ja näkyvyyttä tulee mukaan. Ja tuo näkyvyyttä siitä ja parantaa lajin mainetta kyllä. Monessa mielessä. Joo, siis no jälleen kerran, siis tämän jakson koko idea on siis, että koulutetaan tyhmää raulia, joka ei tiedä asiasta mitään. Minä toivon, että siellä on, katsoo jotain kepulipeliä ja vetää rahaa välistä. Sitä minä toivon. Todennäköisesti se totuus ei ole sitä, mutta niin, se olisi paljon mehukkaampi jakso. Vai mitä? Se löysin sen. Noniin. Eli oli joukkue frisbee golf MM-kisat oli Australiassa marraskuussa. Ja se oli avoimessa sarjassa Nestori Tuhkanen ja Pekka Hyvönen. Okei. Sitten avoimessa luokassa oli lisäksi Seppo Paju, Juho Parviainen, jotka Parviainen eikö ole kohta Mastersissakin olla. Niin, ja Seppokin on lopettanut uraansa. Niin. Sitten Hannele Määttä, Olivia Kinstead. No Tapani Aulu oli kapteeni. Eli Suomen Frisbee Golf Liiton. Ja Jarmo Aulu oli myöskin
aulut on pitkälti tekemisissä. Oliko ne lomamatkalla Australiassa Suomen Frisbee Golf Liiton? Näin mä tämän, jos pitäisi seiskaa. Ja sitten Mastersseissa oli vielä Mika Laikko ja Joni Luumi. Ja näille kaikille maksettiin ne matkat siinä. Kyllä, varmasti. Pelipajat ja kaikki mahdolliset. No se on ollut hirvittävän kallis paketti. Aivan varmasti. Se on SFL-rahoilla tehty se homma. Niin. Toki voisin kuvitella, Huhujen mukaan. Mä oon ehkä saattanut oikeasti jopa lukea, että olisiko se ollut niitä niin, oli myöskin jotakin rahoitushommaa siihen. Varmasti. Ne haki rahoitusta siihen. Varmasti. Haki rahoitusta siihen ja voisin kuvitella, että liikunta- ja urheiluministeriöltä on voinut saada myöskin rahaa Joo, siihen. kyllä. Että sitä kautta sitten niin kuin myöskin niin kuin, että se ei ole pelkästään sun ja mun kukkarasta ne. Niin. Joo, ei siis, minähän haluaisin, että ne Suomen Frisbee Golf Liiton kaikki rahat menis pitkälti junnu- ja seuratoimintaan. Joo. Niin kuin joka ikinen penni. Mutta siellä on myös palkallisia työntekijöitä, löytyy Suomen Frisbee Golf Liitolta, olisiko ollut 3 vai 4 kappaletta. Jotakin semmoista, joo. Joille maksetaan. Ne on ihan oikeissa töissä siellä. Kyllä. Mut joo, ja onhan siis sanottava, että SFL siihen niin kuin lisenssiin, siihen kuuluu kaikki niin kuin vakuutuksia ja pitää ostaa erikseen. Eikö kuulu se vakuutus erikseen? Erikseen ostettava. Okei, no mutta kyllähän se kuuluu kaiken näköistä siihen SFL-lisenssiin kuitenkin niin kuin etuja pelaajalle tai urheilijalle. Selvitetään, kato. Lisenssipelaajalle kuuluvat edut. No sä löysit, niin mennään sillä. Täällä on ensinnäkin edut jäsenseurojen jäsenille, eli nyt, niin kuin kuka tahansa, ei tarvitse olla lisenssipelaaja. Täällä on joku alennuksia, kompressio-brändin, Titanium Finlandin tuotteesta. I rest my case, siinä se oli. Upsi Black vuositilauksesta alennusta, Mai Sankon aurinkolaseista alennuksia ja Siinäpä se. Sitten tosiaan tuo vakuutusasia on saatavilla sitten, jos on jäsen. Näinhän se. Mutta sitten seuroillahan täällä on esimerkiksi yhtenä musta niinku omasta perspektiivistä hyvä etu on se, että SFL:llä on sopimus Teosto ja Gramexin kanssa, että noissa tapahtumissa saa soittaa musiikkia. Ei tarvitse maksaa niistä teostomaksuja ja Gramexin ilmoitusmaksuja. Täytyypä seuraavalla kerralla muistaa tuo, kun käyn Kivijärven kevätkisassa kuuntelemassa paikallista Panteraa. Joo, Panteraa. Joo. Joo. No joo, ei tämä nyt vielä ole selventänyt tätä toimintaa sen verran, että niin edelleen mulla on vähän auki se, että mihin sitä rahaa menee. No, ehkä me saadaan tähän vastauksia. Esahan on SFL-hallituksen jäsen. Missä Esa? Missäs Esa on? Miten sattukin näin, että mä oon vaan... Onko tässä käynyt niin, että Esa on kahtonut, ne on tänään SFL:stä puhumassa ja... Olisiko sillä lomamatka Australiaan? Kuinka sattukaan, Esa on lomamatkalla. Joo. No niin, siihen onkin hyvä päättää tämä spekulaatio tästä aiheesta. Joo, ei siis tämä on, minä sen verran, että siellä on siis, SFL on tehnyt hyvää hommaa niin kuin monessakin asiassa. Kyllä. Että, niin tämä on enemmänkin tätä ihan viihearvon spekulaatiota ja toivottavasti siellä joku käy päivittävässä heidän nettisivujaan. Jollakin muulla kuin tekoälyllä. Niin, ja pikkusen vaikka kommentoimassa tuonne videoon jotain vähän semmoista läpinäkyvyyttä tähän toimintaan, että Rauli, kun me viemme sinulta rahaa, niin me käytämme sen tähän. Joo. Semmosta. Hyvä. Yes. Seuraavaksi Spotlight. Joo. Puhutaanko seuraavaksi Kristian Kuoksesta? Puhutaanpa Kristian Kuoksesta ja minä taistelen tämän yhden kanssa täällä. Hamaan loppuun asti. Sä et saa enää auki tätä. Taistelu jatkuu. Joo. Kristian Kuoksa. Yksi Suomen tunnetuimpia frisbee-golfareita. Nuori mies vielä 22. Onko niin nuori? On. Vau. Ja vaikka ollut jo vuosia pinnalla, niin tuli vaan sen verran nuorena skeneen, että se unohtuu, kuinka nuori hän on. Tunnetaan mahtavasta heittokädestään, heittää kamalan kauas väitetysti, ja
no oikeastikin heittää aika kauas. Ja pärjännyt kohtuullisesti kisoissa, mutta ei joku yksi oikeasti Suomen Pro Tourin voitto. Niin, siis varmaan... Osakilpavoitto siis. Pitäisikö tähän siis heittää tämmöinen lähestymistapa, että miksi Kuoksa on tunnettu Suomessa? Se on hyvin aktiivinen somessa. Niin. Ja se on varmasti hänen niin kuin vahvuuksiaan siinä, että on ilmeisen pidetty tuossa niin kuin, muiden pelaajien keskuudessa ja tehnyt sen takia myöskin sitten paljon niin kuin yhteistyöjuttuja muiden pelaajien kanssa ja sitä kautta päässyt sitten niin kuin nostamaan naamansa ensin muiden YouTube-kanavilla ja somekanavilla ja sitä kautta sitten omalla myöskin. Joo, ja siis, no jos mietitään noin niin kuin ajoituksen puolesta, niin onko kukaan muu brändännyt Suomessa itseään pitkälle heittäväksi? Niin kuin vaikka voidaan ottaa joku tämmöinen Pajun Seppo Kiskosen hirmu kauas kieko, niin. Mutta se ei ole niin kuin brändännyt itseään semmoisen. Ehkä Oskari Wikström. Oskari Wikström brändäsi itse Discmanian pelaajana vielä. Pitkälle heittävät miehet heittää Discmania. Discmanian pitkälle heittävät pelaajat. Joo, jatketaan tällä linjalla. Ehkä se Jussi tarraa tuohon yksi päivä, että ne jumat suikka, noihan niitä kiekkoja myyään paljon. Mutta joo, Oskari tosiaan, no sehän vähän hävisi tietyllä tapaa skeneestä. Niin, ei tullut menestystä. Ei tullut menestystä. Se oli oikeastaan se syy, minkä takia. Niin ei näkynyt enää videoilla niin paljon. Kyllä. Ja toki Oskarillakin, niin sehän oli hirveän kiinnostava pelaaja, että jos Oskari olisi ollut tämmöinen somemaailmaan orientoitunut. No niin, sieltä löytyi sana, se kelpaa siihen, niin persoona, henkilö, niin se olisi varmasti tehnyt ihan hyvän tilin sillä. Siis tarkoitan tilillä, että paljon katsojia, ei välttämättä rahaahan tässä ei tehdä. Näkyvyys se teille taas sana. Mutta puhutaan Kristianista. Joo, niin Kristiani. Eli siis tarkoitin vaan tämä aasinsilta tässä näin, että Oskari jätti semmoisen tyhjiön, johon Kristian sattui hyppäämään sopivasti. Aivan. Ovatko muuten ikätovereita? Taitaa olla. Eikö ne kaikki ole? Suurin piirtein. No joo. Alle 30. No jos se on ikätovereista. Ne on ikätovereita. Selvä. Joo. Mutta se Kuoksa ei ole niin paljon menestystä kuin ehkä sillä tunnettavuudella olettaisi. Se on ihan totta. Tai sillä mielikuvalla. Niin, että sillä on Suomen Pro Tourilta on kakkossijoja, taitaa olla pari kappaletta, joku kolmossija, niin kuin osakilpailu. Joo. Podiumipaikka. Ja tosiaan 2022 Pro Tourin ensimmäinen osakilpailu Talissa oli se kisa, minkä se voitti. Joo. Se on ainoa niin kuin, ei C-tieri tai alempi kisa, minkä se on voittanut. Joo. Ja se onko se SM-kisoissa, sillä taitaa olla yksi top 10. Jotakin semmoista, joo. Ja se niin, eihän noin tietysti vähätellä noitakaan saavutuksia, mutta kun verrataan niitä siis, Kuoksakin on menossa Rapakon taakse nyt vähän kokeilemaan, niin tai siinä vaiheessa, kun tämä video tulee ulos, niin se on varmaan tullut jo pois sieltä. niin voi olla. Maitojunalla. Ei wow. Pitäisikö meidän tässä tehdä 2 semmoista, että ja Kristian tuli maitojunalla. Että Kristian palasi voittajana. No niin, käytetään sitten jompaa kumpaa. Joo. Mielenkiintoista kyllä nähdään. Niin. Mutta varmasti Kristianin eduksi ehdottomasti pitää mainita se, että koska hän on tehnyt niin hyvää näkyvyyttä niin kuin itselleen, niin se on sitä kautta myöskin hyvää näkyvyyttä tälle lajille. Ja kyllä. Varmasti on niin kuin tosi paljon pikkujunnuja tuolla, jotka on niin kuin inspiroituneet Kristianin pelaamisesta ja sen kontentista. Ja sitten Kristian on ollut hirveän aktiivinen tässä fysiikan puolella, että se taitaa olla jo puoliksi vähän kehonrakentaja, että kuitenkin sekin tulee ehkä ulos semmoisena tietynlaisena niin kuin ammattimaisuutena, minkälaisena Suomi on aika hyvin profiloitunut tällä, koska tää junnut alkaa olemaan kaikki vaan niin kuin urheilijoita. Joo, ja niinhän se pitää olla. Joo, kyllä, ja se on se, millä niin kuin lähdetään tekemään hyvää tietä eteenpäin, ja toivottavasti Kristianista tulee menestyjä, eikä tämmöinen tiennäyttäjä. Niin.
Mä haluan vielä heittää löylyä tähän ja kysyä, että minkä takia teidän mielestä sit Christianilla ei ole enempää voittoja, jos hän kuitenkin heittää niin kuin maailman pisimmälle väitetysti, treenaa todella aktiivisesti, kovaa, on hyvä fysiikka, kaikki tavallaan löytyy, niin miksi Kuoksolla ei ole enempää voittoja tai pärjäämistä? Niin, frisbeegolf on loppujen kuitenkin peli. Ja se on siis, sitä peliä pitää osata pelata. Juuri näin. Ja että niin kuin se ei, niin kuin me ollaan monta kertaa puhuttu siitä, että frisbeegolfissa, jos pelkkä pituusheitto riittäisi, niin tämä olisi ihan niin kuin eri tyyppien laji, mutta kun tämä on nimenomaan tarkoitus on olla vähän fiksumpi kuin muut ja tehdä se fiksuus tehdä fyysisillä suoritteilla. Niin sitten se on vain kysymys siitä, että kestääkö sulla nuppi täällä sitä viimeistä 12 metrin puttia siellä ja että kun sitten kisassa tulee epäonnistumisia, miten sä pystyt käsittelemään niitä. Tämä tietysti pätee ihan kehen tahansa pelaajan ja ainoastaan Christiania. Mullakin on tämmöinen 3 markan analyysi tästä, että ne mä sanoisin, että aika usea vielä suomalainen pelaaja, jotka on mukana muun muassa tässä MM-kisareeneissä ja reenaavat fysiikkaa ammattimaisesti ja aika usein tuon Merelän mikä sen nimi? Joonas Merelän avustuksella. Siellä tehdään paljon töitä, että saadaan heittonopeutta ja saadaan hyvää fysiikkaa mutta opetetaanko siellä ollenkaan, että miten pelataan peliä? Ja onko se sitten niin, että kun kaikki nämä siitä porukasta menee tuonne pelikentille Amerikoihinkin ja astutaan siihen tiille, niin mietitäänkö siinä, että mä heitän nyt tämän kiekon suoraan tuohon kori alle, vai että mun kyynärpää pitää olla tälleen, koska se sanottiin siellä ja mä saan maksimaalisen venytyksen tuonne nuin ja sitten mun tuolta lonkka räjähtää ja jumaliste kiekko lentää heitin törkeän kovaa puuhun. Niin. Siis tiedätkö, kato, siinä on minun mielestä on semmoinen tietty tasapaino, että on niitä semmoisia luonnollisia pelaajia, jotka ne varsinkin nuorempana olleet aivan mahtavia. Oskari on aika hyvä esimerkki siitä. Ja sitten kun tulee ikää ja varsinkin ruvetaan oikein tosissaan funtsimaan tekniikkaa ja hieromaan ja kehittämään, niin se syö oikein isolla semmoisella suulla niin sitä pelitaitoa. Kun sä vaan opettelet semmoista teknistä suoritusta, millä ei oikeastaan ole mitään tekemistä sen asian kanssa, mitä sä yrität tehdä. Niin, ja ehkä pelitaito ei välttämättä ole se sana, mitä itse käyttäisin tässä, vaan ehkä enemmänkin semmoinen peli-ilo tavallaan, että koska sehän on paljon, heittäminenhän on tosi luonnollinen asia. Kaikkihan meistä heittää asioita. Se voit antaa 2-vuotiaalle frisbeen käteen ja se heittää sitä jollakin tavalla. Ja kun annat sille päivän aikaa, niin se kyllä keksii keinot heittää sitä pidemmälle. Varsinkin jos sille ruokkii siitä antaa jotenkin. No, ehkä 2-vuotias, mutta joo. No, ehkä 3,5 vuotta. Joo, niin se kelpaa. Mutta se, että sitten kun tavallaan se, mitä se toi tuossa esille se, että kun sitä ruvetaan sitä hommaa analysoimaan, niin se analysoi, niin se ensimmäiset 4 kirjainta on se, mikä siinä, mihin se sitten menee. Joo. Että se on se hauska tavallaan häviää siitä ja se vaan rupeat vaan silleen suhtautumaan. Eli lanseerataanko tämmöinen termi, että mihin moni pelaaja valitettavasti kompastuu, niin on siis anal golf. Kyllä. Että se on... Paikkaa teille. Se on tämmöinen kompastuskivi monen huippu-urheilijan tässä, joka yrittää tuonne Amerikkoihin, että ne valitettavasti pelaa anal golfia. sillä eivät pärjää. Hei, viihdeohjelmahan tämä piti olla, eikä asiaohjelma. No en mä tiedä, mutta tämä, tiedätkö mitä, että täällä on muutama hassu semmoinen lausahdus, mitä me ollaan sanottu ja ne on jäänyt elämään. Anal golf, niin mä lyön vetoa, tästä tuli nyt juttu. Toivotaan niin. Joo. Heti kun näette sen tyypin siellä, joka asettelee
kiekon just oikein rinnalle ja sormen väliin tuohon kiekko ja vääntää rannet, niin voitte sanoa, että hei, toi jätkä pelaa anal golfia. Ja sitten tiedätte, että no te voititte sen. Ainakin teillä on hauskempaa kuin sille. Joo, kyllä. No se on nimenomaan. Joo, koska siitähän lopulta on kyse. Siitähän se on lopulta kyse. Olisiko seuraavaksi birdia vai pogia? Otetaan ehdottomasti, ja Birdie vai Poki toimii tosiaan silleen, että mä esitän teille nopeita väittämiä. Birdie tarkoittaa, että olette samaa mieltä, hyvä asia. Poki, että huono asia, olette eri mieltä. Ensimmäinen väittämä, että frisbee-golfin olympiaunelma, onko realistinen? Birdie. Sehän on Artun unelma. Se on minun unelma. Ne, se on Arttu haluaa selostaa frisbee-golfin olympialaiset. Se on just näin, että minä haluan, että mun hautakivessä lukee, että olympiaselostaja. Nice. Minä kirjoitan sen sinne. Kiitos. Se onkin todennäköisempää, että minä kuolen ennen sinua, koska minä olen vanhempi. Joo. No niin, hyvä. Otetaan sitten suoraan toinen. Eli ammattilaispelaajien someaktiivisuus tärkeämpää kuin kisamenestys. Tekeekö joku niinku tärkeämpänä? Somemenestystä. Niin, kuin kisamenestystä. No, mä sanoisin näin, että on olemassa kohdallinen pelaajia, jotka on menestyneempiä somessa kuin mitä ne on kisoissa. Kyllä. Joista esimerkiksi aiemmin mainittu Christian Kuoksa on hyvä esimerkki, tai vaikkapa Amerikan mailta tai Saksan mailta. Simon Lizotte. No onhan Lisotella kuitenkin ihan menestystäkin. On menestystä, mutta sanoppa edellinen kisa, minkä se on voittanut. No, minä nyt sitä muuta. Mutta siis ei sitä nyt, se oli ehkä jopa viime vuonna. Olisiko se joku kisa viime vuonna? Ellei jopa saattaa olla, mutta niin kuin pointti on vaan se, että Simon on joka tapauksessa maailman suosituin frisbee-golfari. Ja jos se olisi niin kuin millään tavalla suhteessa hänen kisamenestykseen, niin sitten se olisi kananbuuru. Ja tuli toinen vielä mieleen, Brodie Smith, joka tuli lajiin, niin eihän hän menestynyt juurikaan, mutta hän toi miljoonia mahdollisesti uusia silmäpareja, ainakin katselukertoja. Hyvä pointti. Ja tärkeää tuommoinen lisää. Brodie vaikuttaa vähän semmoiselta amerikkalaisen joke, semmoinen, tiedätkö, se perus semmoinen urheiluveijari, semmoinen vähän ylimielinen ja tämmöinen, mutta itse asiassa, mitä hänen kanssa jutellut, niin ihan jovialle veijari kuitenkin. Niin, siis se on, Amerikassa ne on niin kärkkäitä tuomitsemaan jonkun niinku, ja vielä niin tyhmistä asioista aina. Siellä on hyvä just, että ne, siis jos Brodie ei olisi amerikkalainen ja käyttäytyisi tuolleen samalla tavalla, niin mä luulen, että kaikki olisi silleen, että joo, toi on hyvä tyyppi. Mutta koska se on amerikkalainen, niin ne ajattelee justi, että se on se joke. Niin. Ja siellä kaikki kokee jotain, että se on hirveä koulukiusaaja, en minä tiedä. Mutta anyway siis, joo. Palatakseen siihen kysymykseen, niin Birdie. No vaikka niin. No niin, seuraava, kiekkojen peseminen. Bogi. Ai niin, sinä tykkää pestä. Minä en pese edes pyyhkeitä. Joku kysyi multa tuossa radalla, ei ole monta vuotta sitten, niin kysyi, oli joku miespuolinen kaveri, joka oli pelaamassa, että hänen puolisonsa, naispuolinen puolisonsa oli sitten siinä sitten mukana, ja sitten kysyi, että Arttu, kun meillä on ollut tässä perheessä vähän erimielisyyttä tästä, kuinka usein nämä kuuluu ne pyyhkeet pestä? Mä oon silleen, pestä. Joo, se on ehkä pieni tarkennus, eli tässä puhutaan siis frisbee-golf-pyyhkeistä. Niin, kyllä. Joo. Pieni tarkennus. Joo. Mä ensimmäinen reaktio oli, että Arttu ei pese ollenkaan. Mutta joo, kyllä niin. Kiekkojen peseminen. Sen verran, että itse, jos radalla tulee ihan kamaasti mutaa kiekkoon, niin kyllä me jonkun lähemmän niin lammikon yritän löytää, missä mä saan huuheltua se liimat. Minäpä annan tämmöisen pienen pro-tipin. Mä nyt välttämättä niin pesua tarkoita, mutta niin esimerkiksi täällä nyt Vesalan monttu. Hiekkasten ratojen jälkeen, minä olen siis pessyt ehkä 2 kertaa kiekot, mutta niin ihan vaan semmoista, missä on hienoa hiekkaa, niin se grippi saattaa mennä ihan niin kuin, että sitä ei saa kiinni ollenkaan silleen huomaamatta, jos siihen oikein onnistuu semmoista pölyistä hienoa hiekkaa tarttumaan. Ja sen sitten huomaa, kun veellä huuhtasee, niin siinä on iso. Eli joo, Birdie, peskää kiekko. Asteen pesukoneeseen siihen lautasriville vai? No varmaan riittää ihan, että sylkäset siihen.
Silleen, hok. Spit on that thing. Spit on that thing. Joo. No niin, otetaan seuraava tähän hyvä jatkuma. Että entä sitten yhden kiekon kierrokset? Ei tarvitse pestä kiekkoja, mutta vain yksi mukaan. No, birdie. Joo, siis ylipäätään mä tykkään kaikenlaista hassutteluista niin kuin, ja kisoista. Että niin kuin samalla tavalla kuin vaikka väkivaihtokisat tai yhden kiekon kisat tai 3 kiekon kisat tai mitä tahansa tämmöisiä. Eli mä tykkään siitä, että se vie sen pelaajan siitä niin kuin mukavuusalueelta ulkopuolelle. Joo, ja siinä oppii paljon. Oppii paljon ja se on hauskaa. Kyllä, birdie. Birdie. Okei, sitten otetaan viimeinen, niin ei olekaan pöydi vai poki, vaan itse asiassa uusi ohjelmaosio niin sanotusti linjalla. Eli otetaan suoraan katsojilta yksi kommentti kautta kysymys, johon te vastaatte tässä perään. Mahtavaa. Jos Arttu ja Rauli lähtis kisaamaan Viherlandian väylän vasurilla heittää, niin kumpi voittaisi ja mistä syystä se oli Arttu? Väylä vai rada? Varmaan rada. Varmaan rata puhutaan. No siis ensinnäkin se ei tule olemaan todellakaan. Mullahan on se mun vasen käsi on katkenut, tää ei mene suoraksi edes. Ja katkesin siis frisbeegolf-kisoissa. Raulin kanssa oltiin samassa kisassa Äänekoskella 2020 tammikuussa ja kompastuin kantoon katkesi käsi ja se ei ole sen jälkeen ollut entisellä. Joten me en ole ihan kamala hyvää vertailukohta tässä ehkä. Mutta semmoinen hauska tieto, että tiedätkö, mä oon puhunut siitä sun hyppyputista. Niin? Siitä huvittavan näköisestä. Niin se sun kaatuminen näytti siltä hyppyputilta. Että jos haluatte sen mielikuvan. Okay. Se oli sellainen slow motion. Okay. Tosi hitaasti hyppyputti. Ja sitten muistaakseni totesit aika silleen rempsästi, että jaa, nyt on oikeasti jotain rikki. Soittakaapas ambulanssi. Näin tein. Noilla sanoilla. Joo. Noniin, no otetaan vielä sitten toinen kysymys. Tämä oli aika nopea, niin sitten voidaan siirtyä seuraavaan aiheeseen. Eli yksi kiekko loppuelämäksi ja muita ei olisi. Tällainen yleisökommentti. Kautta kysymys. Helppo se kändi huutaa tähän. Tämä olisi tosi helppo sanoa se kändi, mutta jos me ajatellaan näin, että se on maailman paras putteri, niin kyllä meidän pitää pystyä heittämään. Eli nyt pureudutaan, millä kiekolla mä pystyisin ihan kaikkea. Mä valitsisin jonkun väylädraiveri. No, mulla on tässä kanssa 2 mielikuvaa. Mulla on joko se, että se on joku heittoputteri, joko kannel tai esimerkiksi oma vanha entinen suosikkikiekko, jota ei tällä hetkellä mulla edes bagissä olekaan, mutta tuli vaan heti mieleen, Innova Aviar Driveri. Taikka sitten jos se olisi väylädraiveri, niin Discmanen Gelani FD. Se on mun suosikkikiekko. Mulla käy kaiken maailman semmoisia senaarioita läpi ja mulla on oikein mä käyn eri radoilla, oon välillä Ruotsissa, Jarvassa ja sitten mä oon tuossa Viherlandiassa ja vähän Huhtasuolla ja sitten mä ajattelin, millä kiekolla mä ne kaikki pelaisin. On tosi vaikea kysymys. Onpas hyvä yleisökysymys. Joo. Mutta siis hyvä erityisesti, tällä hetkellä kun oikein tosissaan miettii. Niin. Vakavasti ottaa. Tää on viihdeohjelma, en tule vakavoitumaan tässä. No niin, mä otan sitten se mun Monttusen kantelee. Mitä voi vaan heittää pelkästään kämmenellä. Onko 5-kuoppainen kannelle? On, se on 5-kuoppainen. Kyllä. 3-rivinen dessa, kun on 5-kuoppainen kanne. Just näin. Hei mä voisin vielä vähän palata tuohon olympia-aiheeseen. Joo. Voidaanko puhua siitä vähän enemmän? Sopii tähän SFL-juttuun ja maajoukkojen hommiin myöskin. Olympiakomiteallahan on nyt siis, me puhuttiin näistä strategioista ja visioista ja missioista tässä jo aiemmin, niin tämä liittyy siihen. Mutta siis Olympiakomiteallahan on siis tämmöinen visio, että tulevaisuudessa olympialajit on enemmän ja enemmän semmoisia, mikä innostaa nuorisoa liikkumaan. Joo. Ja samaan aikaan sieltä poistuu semmoisia lajeja, tai halutaan poistaa semmoisia lajeja, joissa on kaikennäköistä epämääräisyyttä, niin kuin vaikkapa nyrkkeilyssä joku 11 eri maailmanlaajuista tämmöistä kattojärjestöä. Et minkä maailmanmestaruus on niin se oikea maailmanmestaruus. Kyllä. Tai noita voimannostolajeja. Siellä taas se doping on jotenkin niin käsistä, että ne ei olympiakomitea halua lähteä siihen takaisin mukaan. Joo.
Frisbee golf on täydellinen tavallaan tähän näin. Siis siinä mielessä. Innostaa nuoria liikkumaan, matalan kynnyksen liikuntaa, mutta myöskin kilpaurheilua. On mahdollista harrastaa missä tahansa päin maapalloa, toisin kuin vaikka mäkihyppy. Ja on tämmöinen uusi nuori, nuori laji on kuitenkin 70-luvulla kehitetty, mutta että nyt nostanut itselleen itse pinnalle. Niin näkisin, että olisi olympiakomitealta vain tyhmää jättää frisbee golf olympialajien ulkopuolelle. Joo, ei siis tämähän tällä hetkellä, mä sanoisin suurin kynnys, mikä frisbee golfin pitää ylittää on, että pääsee siitä rehuhippi-imakon ylite. Ja se on se, niin kuin mikä tavallaan suurimmilta osin niin kuin estää sen pääsyn tänne ehkä ammattiurheilun pariin, että sitä arvostettaisiin sillä tasolla. Mutta niin, ei meidän tässä hirveästi tarvitse mennä taaksepäin, kun ne samat huutelijat siellä, jotka just että joo se frisbee-golfi, niin semmoinen naurettava, että pallogolfi on se oikea, niin ei tarvi, niin kesämökkilaji, niin ei tarvi ihan hirveästi mennä taaksepäin, kun siellä on ne samat huutelijat, on ratsastanut hevosella ja lyönyt kepillä palloa ja kahtonut, kun ne maalaistollot potkii sitä palloa. Se naurettavaa, ne tuolla potkii sitä palloa. Niillä ei ole edes omaa hevosta. Ne samat tyypit siellä. Niin nyt sitten tänä päivänä ei enää olla niin paljon siellä hevosen selässä. Ihan vähän enemmän potkitaan sitä palloa. Kyllä, tuo on aivan hyvä vertaus mun mielestä tässä. Ja sanoisin, että ylipäätään tavallaan semmoinen niinku tarpeeton laji-elitismi ehkä on, niin kuin, on semmoinen asia, mistä frisbee on ehkä vähän kärsinytkin. Siis tämähän on ihan, sehän on niin kuin hyvä sana, kärsii. Niin. Ja se on haitta tälle lajille. Ja se tulee justiin, no varmaan siitä, no niistä rehuhipeistä, se on niin. Mutta sitten ne kanssa, että kun nimi on golf, niin sitten se on automaattinen niin kuin vertauskuva siitä. Tästä keskustelin Jypin hyökkäjä Pekka Jormakan kanssa, joka ei pelasi frisbee-golfia, mutta hän on innokas golfari. Joo. Ja se sanoi, että just golfareiden keskuudessa puhutaan sitä, kun golf on maailman vaikea laji. Niin. Voi ollakin. Ja sitten, että frisbee-golf on semmoinen helpompi laji. Siellä oli hyvä analogia tähän, että padel on nyt tosi suosittua, koska se on vähän niin kuin helpompaa tennistä. Joo. Se on matalan kynnyksen laji, se on halvempaakin ehkä jossain määrin kuin tenniksen pelaaminen, mutta ennen kaikkea se on matalan kynnyksen ja se on helpompaa liikuntaa. Niin sen takia padel on nyt suosittua, koska se niin kuin liikuttaa helpommin. Ja frisbee-golfilla tavallaan sama juttu, että se on niin kuin suosittua sen takia, koska se on halvempaa ja matalamman kynnyksen ja helpompaa kuin pallogolfi. Joo, siis no erityisesti sen matalan kynnyksen. Mä olen muutaman hassun kerran käynyt lyömässä sitä golfpalloa ja mä lyön sen verrattain kauas. Mutta frisbeetä mä en heittänyt aluksi niin kuin välittömästi kauas. Pallon löin, niin kuin, ei mua kestänyt kovin kauan. Niin. Sä kuitenkin lyöt kepillä palloa, se on helppoa. niin. Frisbee heittäminen aivan helvetin mutta kun se tämänkoinen pallo pitäisi saada tämänkoisen reikään menemään. Joo. Se on se ero tuossa, että kun puhutaan frisbee-golf-kiekosta, joka 23 senttiä halkaisen pitäisi saada tämänkoisen. En viiti tähän ylämäkeen lähteä kävelemään, että niin mä häviän tämän. Joo, mutta että mun mielestä niin se olympialaji-status tulee olemaan vääjäämätön frisbee-golfille. Ellei jotakin kummallista tapahdu, niin laji tulee globalisoitumaan ja globalisoitumisen myötä ehdottomasti myöskin olympialaisia. Ja sitten me pääsemme itse selostamaan. Joo, no ei tuo ihan, kyllä siinä mielessä pätevä veikkaus, että koska tämä on nimenomaan semmoinen laji, minkä sä pystyt tuomaan köyhille. Niin. Ja se on se, niin kun se tapa, millä jos haluat maailmanlaajuisen ison lajin, niin sen pitää olla, sitä pystyy kukaan vaan pelaamaan. Haluaisin lähteä Keniaan pelaamaan frisbee-golfia. Minä en. Mä en. Liian kuuma. Ei, kun mä lyön vetoa, että siellä on semmosia niinku supersankareita, jotka kiskasee sen kiekon 1000 kilometriä. Silleen ihan vaan niinku yrittämättä. Ja sitten mulle ei ole enää mitään paikkaa tässä lajissa. Mutta eikö me just sovittu, että frisbee-golf ei ole pituusheitolaji? No, mutta ne on tarkkojakin vielä. Mä niin lyön vetoa. Siellä on mä oon nähnyt yhden videon, missä se Macbeth Foundation tai joku, se vei
en ole varma, oliko se Macbeth Foundation, mutta joku kuitenkin. Ne vei siis Afrikkaa koriin ja antoi kiekkoja sinne jonnekin. Ja siellä kylässä jossain ihan pieniä lapsia, niin kuin ensimmäistä kertaa sitä, niin välittömästi semmoisia aivan uskomattomia foreja lähti. Ja kaikki älkää viekö niitä kiekkoja tuon. Älkää viekö sinne. Mä niin muutenkin nippanappa pärjään, että kehtaa olla tuolla kylillä. Niin... Saarijärven viikkokisassa niin, ei meidän pärjätä. Niin. Afrikkalaisilla on dessuja. Älkää viekö niille kiekkoja. Mun vaikea kuvitella parempaa tapaa päättää tätä keskustelua tänään. Joo. Siinä oltiin semmoisilla heikoilla jäillä monta kertaa. Kyllä. Kiitoksia, kun katsoitte tämän videon. Minä olen Hiltusen Arttu, mulla oli täällä mukana Rauli Räätin Savela ja Aarne tuolla kameran takana sitten tuotannossa. Tämä oli Heittolinjalla, pysykää linjalla.